Ei vittu mitä nuijia. Häh, eikö siirrynyt mitään massia vai? Päinvastoin. Sain sen verran säälipisteitä mun vaikeille nuoruudelle, että ne antoi tukurahaa tosta vaan. Nuoria pitää kattokaa sieisaan. Mitäs vittua te siinä kyttää? Voit sä hakea meille kaljaa? Miks hakisi? Niin kun sä saisit hajottu. Kai mä nyt sen tiedän. Miks vitussa mä hakisin tommosille mikkihiirille yhtään mitään? Mitäs pikkuoravia siellä taapertaa? Kato! Hartsa! Hei, onks kaikki ok? On, totta kai. Kuka on kingi? Övertiet koskee. Hei, noni, anna sen olla. Kyllä mä pärjään ihan itseks. Rauhoitu. Upera. Kuulitko? Töki siinä. Töki jos huvittaa. Onks ihan pakko ruveta aina riehumaan? Tervetuloa KKK:hon eli kyltymättyjen kätevetäjän kerhoon. Sä et kyllä saattaa kumpaakaan. Et käteen, etkä rööki. Ei, Silja on nuori vielä. Kato, sit se oppii. Moi. Moi. Are you alone? Jep. Are you hullu? Nah, joo, joo. You can't take those. I know you have like hard time, but why don't you just puhuu Matille? Niinku mistä? Like teidän väleistä? Sille äijällä mä nyt viimeksi puhun. En mä edes tunne sitä. Eikä sitä kiinnosta. But still, maybe like harrastus or something? I'm worried about you. Nyt rauhoitut ja keskityt hurmaan niitä pikkukylän poikia. Sitä sä kuitenkin mietit. What about noi? Ei ne niitä kuitenkaan tarvii. Se oli vaan kattonut ikkunasta, että mikä juttu tää on? Tuollahan se pakko seisoo parkissa. Niin sä olit ihan hiljaa. Ne hiilasti ihan vitusti, että kuka sen auton vei. Kyseli ne kanssa jostain omakotitalosta, mutta ei niillä peleillä ollut mitään todisteita. Hyvä Hartsa, sä näytit niille! Häh? Otetaan jätkät huikkaa! Pohjanmaan kautta! Niin, no, on siinä vielä se virkamiehen väkivaltainen vastustaminen. Joudut sä istuun? Katotaan nyt. Missä sä oot taas luonut, kun sua ei oo näkynyt päiväkausia? Mitä se sua kiinnostaa? Eikä sitä paitsi suokan näkynyt. Joku täällä sentään yrittää tienata leipää pöytään. No säästä noi avautumiset sinne pajalle. Ihan vaan tiedokset, mulla menee ihan vitun hyvin, joten hoida sä vaan omat ongelmas. Missä oot taas menossa? Mitä vittua se sulle kuuluu? No kyllä se nyt vähän kuuluu. Voisit edes yhtenä iltana syödä kotona ja näkis Mandykin vähän suomalaista perhemallia. Jos Rotarit halus antaa Mandille jotain vitun perhemallia, niin olisiko pitänyt tajutaa, että on väärä talo siihen? Hei, ette viittis. En mä viittiskään, mutta toi aloitti. Sä et mene nyt mihinkään. Sä et mene nyt mihinkään. Päästä vittu irti! Tuukka! Saatana isä, et lyö! Taidat tulla isäs. Voipi olla.
tässä varmaan mennään.